Lämpimästi tervetuloa Verkoston kesäkirjeitä podcastin pariin. Luvassa on 7 kertaa, jossa pureudutaan Paavalin kirjeisiin Uudessa testamentissa. Nämä podcastit, niin kuin muukin verkostotoiminta, ylläpidetään lahjoitusvaroin. Jos haluaisit tulla mukaan tukemaan meitä, suuntaappa osoitteeseen verkosto.net/lahjoita. Sieltä löydät tarkemmat tiedot niin yksittäislahjoitusten kuin kuukausilahjoitustenkin tekemiseen. Olipa sun mahdollisuus osallistua millä summalla tahansa, se on merkityksellinen ja kiitos siitä. Mutta nyt päivän kirjeen pariin. Lämpimästi tervetuloa kesäkirjeitä podcastin pariin. Tänään Riikka puhuu meille filippiläiskirjeestä ja Panu täällä sitten vähän mukana juontamassa ja ehkäpä kommentoimassakin, katsotaan kuinka käy. Mutta rukoillaan alkuun ja pyydetään Jumalaa mukaan tähän meidän hetkeemme. Kiitos rakastava Isä, että me saamme yhdessä pohtia sinun sanasi ja tänään Paavalin kirjettä filippiläisille. Kiitos, että sinä olet läsnä, sinä olet Jumala, joka puhut, elät, olet meidän kanssamme. Kuule vielä, kun yhdessä rukoilemme, Jeesus, niin kuin sinä meitä opetit. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Tänäänkin me ollaan liikkeellä niin kuin jokaisena päivänä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Aamen. Tänään tosiaan ollaan filippiläiskirjeen äärellä. Ja mä ajattelin, että vähän tässä avaan taustaa tälle kirjeelle ja miten Filipin seurakunta on syntynyt ja minkälaisessa tilanteessa. Ennen kuin päästään sitten siihen pihviin, että itse kirjeen sisältöön. Filipin kaupunki oli aikoinaan, se oli itse asiassa aika suuri ja voisiko sanoa menestyksekäs kaupunki. Se oli, paitsi että se sijaitsi tämmöisellä vilkkaalla kauppareitillä ja siellä oli paljon tämmöistä niin kuin kaupan käyntiä, niin yksi mikä teki siitä myös tosi vilkkaan oli se, että siinä oli ilmeisesti paljon päätynyt tai sijoitettu, en tiedä mikä on oikea termi, mutta siellä oli paljon siis tämmöisiä eläkepäiviä viettäviä sotilaita ja se teki myös sitten osaltaan sen niin kuin vaikutti siihen Filipin kaupungin ilmeeseen, että siellä oli paljon kylpylöitä ja teattereita ja mä ajattelin, että jotenkin se Lyydia, joka me löydetään filippiläiskirjeen sivuilta, niin myös kuvastaa tätä, koska Lyydiahan oli purppuramyyjä ja purppura siihen aikaan oli tosi kallista ja jotenkin ylellisyystuote, että mä ajattelin, että jotenkin se kuvastaa myös sitä sen ajan Filippiä, myös se Lyydian ammatti. Mutta Filipin seurakunta oli itse asiassa ensimmäinen Euroopan puolella oleva seurakunta, joka syntyi Paavalin lähetysmatkan seurauksena. Ja se oli oikeastaan sen synty oli aika mielenkiintoinen siinä mielessä, että kun Paavali saapui Filippiin, niin hänellä oli tapana mennä ensimmäisenä aina synagogaan puhumaan, mutta Filipissä ei ollut synagogaa, mikä kertoi siitä, että siellä oli tosi vähän juutalaisia, juutalaisen perinteen mukaan, kun koolla on 10 juutalaista miestä tai enemmän, niin sitten voidaan pitää Jumalan palvelus. Mutta siellä ei ollut synagogaa. Ja sen sijaan Paavali menee joen rantaan ja hän löytää, voisiko sanoa verkostolaisittain, naisten pienryhmän, naisten rukousryhmän, jossa oli juutalaisia naisia. Ja hän sitten kohtaa heidät ja tästä lähtee liikkeelle. He on yksi avain tähän Filipin seurakunnan syntymiseen. Ja itse asiassa sitten tämän jälkeen, kun Paavali on hetken aikaa siellä Filipissä ollut, niin hän kohtaa aivan massiivista vainoa. Hänet vangitaan. Ja itse asiassa täällä vankilassa kaikkien näiden vaikeuksienkin keskellä Paavali näkee jotenkin sen Jumalan toiminnan ja läsnäolon. Käy niin, että hän, paitsi että hän vapautuu ihmeellisesti vankilassa, niin vankilan vartija perheineensä tulee uskoon. Ja jotenkin tässä me, tämä on siis apostolien teossa, tämä
jotenkin Filipin seurakunnan alku. Ja mä ajattelin, että siinä on paljon semmoista kaunista inhimillisyyttä, että me nähdään tämä Lydia ja naisten pienryhmä ja jotenkin olosuhteet, jotka on ehkä ollut hyvin poikkeuksellista seurakunnan synnylle. Ja sitten sen lisäksi vielä vanginvartija, joka tulee niin puhutelluksi siitä mitä Paavalille on tapahtunut, että hän perhekuntineen sitten kanssa löytää Kristuksen ja tästä lähtee sitten liikkeelle Filipin seurakunta. Ja itse asiassa Paavali viipyi Filipissä vain muutamia päiviä, että jotenkin tämä kaikki, mitä tapahtui, niin siihen ei mennyt itse asiassa edes kauan aikaa, mutta Paavali jättää sitten tämän lyhyen visitin sen jälkeen, jättää jälkeensä Filipin seurakunnan, kun hän lähtee eteenpäin matkaamaan. Ja Paavali kirjoittaa tämän kirjeensä Filipin seurakunnalle itse asiassa noin 10 vuotta sen seurakunnan synnyn jälkeen. Monet Paavalin kirjeet on lähetetty aika niin kuin piakkoin sen jälkeen, kun seurakunta on syntynyt, mutta Paavali kirjoittaa kirjeen filippiläisille Roomasta, kun hän on niin kutsutusti kotiarestissa. En tiedä, niin kuin, ei ole ehkä oikea termi, mutta tosiaan hän on vangittuna, mutta omassa asunnossaan vangittuna. Ja täältä hän kirjoittaa sitten filippiläisille. Ja se tulee vielä semmoiseen hetkeen, että filippiläiset on lähettäneet Paavalille rahalahjan, josta Paavali kiittää. Eli jotenkin tässä kirjeessä on myös paljon tämmöistä käytännön läheisyyttä. Mutta filippiläiset ei ole pelkästään lähettänyt tänne Roomaan, kun Paavali on vankina rahalahjaa, vaan he myös lähettää oman seurakuntansa jäsenen Epafroditoksen, joka tuo tämän rahalahjan, mutta sitten tämä Epafroditos jää Paavalin kanssa Roomaan hänen avuksensa. Ja sitten tämä Epafroditos on sairastunut ja sitten Paavali lähettää hänet sitten sairastumisen jälkeen takaisin sinne Filipin seurakuntaa ja lähettää tämän kirjeen, nyt tämän filippiläiskirjeen sitten hänen mukanaan takaisin Filippiin. Mutta tämmöisistä olosuhteista siis tämä kirje on lähtenyt liikkeelle. Ja mä jotenkin ajattelen, että Paavalin kiitokset rahalahjasta ja siitä, miten hän kertoo tästä Epafroditoksen tulosta ja muusta, niin se kuvastaa musta tosi hienolla tavalla sitä, että miten kaikki nämä kirjat on kirjoitettu johonkin tiettyyn tilanteeseen. Että nämä on hyvin käytännönläheisiä myös. Että kun Paavali kirjoittaa, niin hän tuskin ajattelee vain sitä, että tässä nyt, tai tuskinpä hän edes tietää, että tästä vielä 2000 vuotta kirjaa lähettämisen jälkeen joku sitä lukee, vaan myös se, että se on ihan konkreettiseen tilanteeseen ja konkreettiselle seurakunnalle lähetetty. Niin aika hienoa, että Jumala niin kuin on niin kiinnostunut tuollaisesta niin kuin pienten ihmisten elämästä, että sitten ne on niin kuin niitä esimerkkejä, joita sitten me luetaan, niin kuin, joista me ammennetaan inspiraatiota. Kyllä, joo. Ja se kuvastaa myös hienosti sitä, että jotenkin, siinä on jotain kaunista siinä niin kuin mun mielestä niin kuin Raamatun inhimillisyydessä, ja että se ei ole vaan niin kuin tyhjiössä rakentunut kokonaisuus, vaan kyllä, että se on ihmiselämää. Kyllä. Ja se näkyy näiltä lehdiltä. Mutta filippiläiskirjeessä on oikeastaan useampikin tämmöinen isompi teema. Ehkä tässä filippiläiskirje myös on poikkeuksellinen Paavalin kirjeestä siinä mielessä, että Paavali ei hirveästi käsittele seurakunnan ongelmakohtia, kuten monessa muussa kirjeessä. Ja tästä kirjeestä on myös ehkä jotenkin aistittavissa semmoinen niin kuin Paavalin se, että jotenkin Filipin seurakunta on Paavalille hyvin niin kuin läheinen ja niin kuin merkityksellinen. Että siinä tulee semmoinen tietynlainen lämpö musta esiin tässä kirjeessä, kun Paavali kirjoittaa heille. Mutta yksi keskeinen kohta tässä kirjeessä on monelle tuttu tämmöinen Kristushymni, joka löytyy filippiläiskirjeestä 2. Et se on myös hyvin niin kuin kristuskeskeinen. Vaikka siinä on paljon myös tätä käytännönläheisyyttä ja kiitetään rahalahjoista ja muista, mutta tässä on tämä kaunis Paavalin Kristushymni, jossa puhutaan siitä, miten Kristuksella oli Jumalan muoto. Mutta hän ei pitänyt kiinni oikeudestaan olla Jumalan kaltainen, vaan luopui omastaan. Tuli ihmiseksi ihmisten keskelle. Mutta sen lisäksi Paavali puhuu tosi paljon yhteydestä. Tämä sana yhteys. Koinonia kreikaksi toistuu tosi monta kertaa erilaisissa muodoissa filippiläiskirjeessä. Mitä sä ajattelet, sä oot tietysti työssä kohtaat paljon erilaisia ihmisiä eri taustoista ja kuulut muun muassa ekumeeniseen toimikuntaan, jossa on myös eri tunnustuskunnista ihmisiä. Mitä sä ajattelet, että mikä on niinku yhteydelle oleellista tai mikä niinku rakentaa sitä yhteyttä?
No kyllä mä ajattelin, että sitä niin kuin pohjimmiltaan rakentaa se Jumalan todellisuus, jossa Jumala on jo niin kuin se semmoinen yhteisö, siis kolminaisuuden niin kuin se mysteeri, Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Mä ajattelin, että se on niin kuin se meille se ihan perimmäinen, että meidän tulisi löytää yhteyttä toisiimme. Ja sitten sit niin kuin joku, kyllähän niin kuin Raamattua lukiessaan kerta toisensa jälkeen niin kuin jotenkin se koko ihmeellinen sanoma, jota Paavali on siitä, että enää ei ole niin kuin niitä jakolinjoja. Ei ole kreikkalaista tai roomalaista tai juutalaista, ei ole miestä eikä naista, ei vapaata eikä orjaa, vaan me olemme kaikki yhtä Kristuksessa. Ja silloin niin kuin mä ajattelin, että se koko niin kuin evankeliumin Jumalan olemus ja sitten evankeliumin ydin luo mun mielestä pohjan ekumenialle, sille yhteydelle. Et meidän tulisi nähdä toinen toisemme, riippumatta siitä, ajatellaanko me asioista samalla tavalla. Se, mikä meitä yhdistää, on niin paljon enemmän kuin mikä meitä erottaa. Se erottava on jotakin aivan, niin kuin siis mun maailmassa ainakin se on ihan jotain niin kuin hitusia, joka ei erota. Ja sä olit siis tästä Paavalin jalanjäljellä. Itse asiassa tässä, kun Paavali puhuu yhteydestä useammassa kohtaa, filippiläiskirjeissä ja toki muissakin kirjeissä, niin hän muun muassa viittaa just tähän hengen yhteyteen. Ja jotenkin, ja mä ajattelin, että se kuvastaa just sitä, että henkihän on yksi. Ja jotenkin se, että jollain lailla se juuri tämä, mitä sanoit, että se, mikä on yhdistävä tekijä, niin se on paljon suurempaa kuin se ikään kuin sitten just ne pienemmät erottavat kysymykset. Ja myös se, mistä Paavali paljon puhuu, on filippiläiskirjeessä, on rakkaus. Joo. Hän muun muassa jo heti filippiläiskirjan alussa luvussa yksi, hän rukoilee seurakunnan puolesta ja hän sanoo, että rukoile myös, että teidän rakkautenne kasvaisi ja yltäisi yhä parempaan ymmärrykseen ja harkintaan. Ja se musta hienosti kuvastaa myös sitä, että ilman rakkautta myös jotenkin se meidän kyky nähdä ja ymmärtää on vajavaista. Ja sitten hän itse asiassa vielä filippiläiskirjeen toisessa luvussa muun muassa taas uudestaan tulee tähän rakkauden teemaan. Ja hän sanoo, että liittäköön teitä toisinne rakkaus, sopu ja sama mieli. Älkää tehkö mitään itsekkyydestä ja turhamaisuudesta, vaan olkaa nöyriä ja pitäkää kukin toista parempana kuin toistanne. Toista parempana kuin itseänne. Ja sitten hän jatkaa, että olkoon teillä sellainen mieli, teilläkin sellainen mieli, joka Jeesuksella, Kristuksella oli. Ja sitten hän jatkaa tähän Kristushymniin. Aivan. Ja niin kuin kuvaa sitä, että mitä Kristus ei pitänyt kiinni ikään kuin siitä, mikä on hänen omaansa. Joo. Toinen teema, joka vahvasti toistuu filippiläiskirjassa, on ilo. Siitä Paavali puhuu toistuvasti. Hän luvussa 2 sanoo iloitkaa, hän luvussa 3 sanoo iloitkaa, hän luvussa 4 sanoo iloitkaa. Ja sitten niin kuin uudestaan ja uudestaan se toistuu. Ja se on musta aika mielenkiintoista myös se, että kun tämä on kirjoitettu nimenomaan tilanteessa, jossa Paavali itse on vankina. Hän on Roomassa ja hän jo niin kuin ikään kuin aavistaa, mitä on tulossa. Kyllä. Niin kuin tässä vankeuden jälkeen ja varmasti niin kuin ymmärtää sen, että hänen elämänsä niin kuin tässä ajassa on rajallinen ja päättymässä. Mut silti hän lähettää filippiläisille kirjeen, joka on täynnä iloa ja kehotusta iloa. Mitä sulle tulee mieleen jotenkin ilon merkityksestä tai kiitollisuuden merkityksestä? Mikä merkitys sillä on ollut ehkä Paavalille, filippiläisille, mutta myös tässä ajassa meille? Niin mä ajattelen, että niin kuin vaikeuksien tai vaikeudet ja haasteet ja ilo, niin ne ei ole niin kuin toisiaan poissulkevia. Ja mulle niin kuin nousee niin kuin ainakin niin kuin psalmit mieleen, jossa hyvin usein niin kuin on se, että hyvin henkilökohtaisesti, raadollisesti sanotaan, että mun elämä on tällaista, ja sitten tulee mutta. Ja se mutta ei olekaan nyt se negatiivinen mutta silti minä toivon, tai silti minä laitan uskoni. Että jotenkin se, mä ajattelin, että ilo on sellainen ominaisuus, joka voi olla myös tosi vaikeiden aikojen keskellä. Se on ehkä vähän erilainen kuin onnellisuus. Meillä on onnellisuudestahan meillä on usein sellainen, että se on jotakin sellaista niin kuin vähän pullamössöä, jota mikä se sana onkin, että mä oon niin onnellinen, että kaikki on hyvin. Se vie mun mielestä enemmän ajatukset siihen, että kaiken pitäisi olla sellaista niin kuin unelmaa. Joskin sitten toisaalta mä ajattelen, että jopa Vuorisaarnassa Jeesus puhuu siitä, että autua, että joka ehkä on kuitenkin siunattu ja jollain tavalla myös onnellisia. Mutta voiko olla vähän myös, niin kuin, en mä tiedä iloisia, mutta että sitähän sanotaan, on niin kuin murheelliset ja eri tavoin niin kuin vaikeuksissa olevat. Että he onkin sitten jotenkin niin kuin siunattuja ja jotenkin
niin, että se ilo on jotakin, joka kumpuaa ehkä jostakin niin kuin olosuhteista riippumatta ja meistä huolimatta. Ja silloin, mun mielestä silloin se ilo voi olla todellista, että sitä ei tarvitse kehittää itsestään, eikä sitä pysty kehittämään, vaan jotenkin ilo on jotakin, jonka Jumala antaa kaikesta huolimatta. Kaikesta niin kuin vaikeuksista huolimatta Jumala voi antaa ilon. Ei niin, että etteikö saa olla. Ja silloin, kun on murheellinen ja ei löydä iloa, niin siitähän ei pidä taas lähteä sit syyllistymään, että ai, nyt pitäisi vielä olla iloinen. Mm. Että sekin on huono laji. Mutta mä ajattelen, että Jumalan kanssa sen voi löytää niin kuin yhtä aikaa. Mm, kyllä. Ja jotenkin se, just tämä iloitkaa-termi, kun Paavalikin tässä sanoi, että iloitkaa, niin se herkästi jotenkin meidän mielessä näyttäytyy vaan semmoisena juurikin niin kuin ikään kuin hyvistä olosuhteista nousevana tunnetilana. Ja just toi, mitä sanoit, että me voidaan myös niin kuin sen, että ikään kuin ne vaikeat olosuhteet ei tarkoita sitä, etteikö siinä voisi olla kiitollisuutta. Ja itse asiassa Paavali tässä Filippiläiskirjassa sanoikin juurikin, että iloitkaa Herrassa. Ja mä ajattelin, että se on jotain sellaista, mikä kun me iloitaan Herrassa tai ollaan kiitollisia jotenkin siitä, mitä Jumala on, mitä hän on tehnyt meidän puolestaan, niin silloin myös se ilo ankkuroituu johonkin, mikä on muuttumatonta, vaikka ne olosuhteet muuttuu ja ne voi olla hyviä tai huonoja. Ja sitten vielä Paavali toteaa, että Filippiläiskirjassa luvussa 3, että unohtaen sen, mikä on takana ja kurottautuen sitä kohti, mikä on edessä. Että hän linkittää sen toisaalta siihen, mitä Jumala on, mitä Jumala on tehnyt, iloitkaa Herrassa, mutta sitten hän myös jotenkin ikään kuin kutsuu meitä niin kuin kiinnittämään meidän katse siihen, mikä on edessä tai ja ihan ankkuroimaan myös sen kiitoksen ja niin kuin kiitollisuuden myös niin kuin sinne ikään kuin ihan kaikkisuuden tolle puolelle ja muistamaan, että tästä ei ole vielä kaikki. Eli jollain lailla mä ajattelen, että se on myös niin kuin kutsua kiinnittää meidän katse ylöspäin, ilo Herrassa, niin kuin Paavali sanoo, mutta toisaalta myös kiinnittämään meidän katse yhtä lailla eteenpäin tai jotenkin siihen, että ei vaan niin kuin ikään kuin tämän ajan olosuhteisiin, vaan niin kuin Paavali sanoo, niin hän toteaa, että juoksen kohti maalia saavuttaakseni voittajan palkinnon pääsyn taivaaseen, että jollain lailla hänellä on se katse koko ajan siellä niin kuin myös paitsi ylhäällä, niin edessäpäin. Mutta kaunista tässä on mun mielestä myös se, että sit Paavali Filippiläiskirjassa 4 jollain lailla kuitenkin palaa siihen inhimilliseen elämään ja tähän päivään. Hän sanoi, että älkää olko mistään huolissanne, vaan saattakaa aina se, mitä tarvitsette, rukoillen anoen ja kiittää Jumalan tietoon. Silloin Jumalan rauha, joka ylittää kaiken ymmärryksen, varjelee teidän sydämenne ja ajatuksenne, niin, että pysytte Kristuksessa Jeesuksessa. Että jollain lailla hän kuitenkin sit vielä tuo sen siihen, että Jumala on tässä ja nyt sun kanssa. Ja mitkä onkaan ne olosuhteet, niin sä saat ne kantaa Jumalalle. Että jotenkin se, mihin sä itsekin viittasit, että jotenkin se, että meidän ei tarvitse myöskään niin kuin jotenkin kieltää niitä olosuhteita tai niitä inhimillisiä tunteita. Ja tässä Paavali muistuttaa, että Jumala on meidän kanssa myös niiden keskellä. Ja myös kutsuu meitä ikään kuin tulemaan Jumalaa lähelle niiden kaikkien kysymysten ja asioiden kanssa. Erittäin viisaasti sanottu. Ja voi olla, että joku meidän kuulijoistakin tilanteet on hirveän monenlaisia. Ja mä ajattelen, että silloin meillä on niin kuin tärkeä tehtävä rukoilla toistemme puolesta, pyytää sitä, että mikä ikinä se elämäntilanne onkaan, niin ikään kuin sen sateisten, tai sä oot usein sanonut, Riikka, siitä, että niin kuin vaikka miten synkältä näyttää sää on täysin pilvistä, sateista, niin todellisuus on se, että aurinko paistaa siellä niiden pilvien takana. Jotenkin se, että se Jumalan todellisuus ei poistu silloinkaan, kun elämäntilanteet näyttää. Ja mä ajattelin, että siitä voi jotenkin ehkä löytää sen, että, niin kuin, että tässä ei ole, tämä ei ole, miten asiat päättyy. Juurikin näin. Ja sitä saadaan tehdä myös tässä hetkessä. Mennään yhdessä rukoukseen. Ja mikä onkaan sun elämäntilanne, ne kysymykset ja olosuhteet, joiden keskellä sä tällä hetkellä olet. Niin sä saat tuoda ne kaikki Jumalan eteen ja kiittää siitä, mitä hän on ja mitä hän on tehnyt. Mutta samalla myös saadaan yhdessä pyytää sitä, että me saataisiin meidän olosuhteiden keskellä löytää Jumalan rauha. Ja muistaa se, että me ei olla yksin. Hän itse kulkee meidän kanssa niissä olosuhteissa,
jotka meidän elämässä vaihtelee, ja ne voi olla paljon monenlaisia ja erilaisia, mutta niissä kaikissa rakastava isä on meidän kanssa. Rukoillaan yhdessä. Kiitos isä siitä, että filippiläiskirja muistuttaa meitä siitä, että olosuhteista huolimatta, mitä ikinä ne meidän elämässä on, niin me saadaan katsoa ylöspäin ja saadaan katsoa eteenpäin. Meidän rukous tänään on se, että auta isä, että meidän toivo ja kiitollisuuskin saa ankkuroitua siihen, mikä on muuttumatonta. Kiitetään niistä hetkistä, kun olosuhteet ovat suotuisat ja on helppo iloita ja helppo kiittää. Mutta samalla me myös rukoillaan isä sitä, että niissä hetkissä, jolloin niin kuin tilanteet ovat haastavia, niin kuin Paavalikin oli haastavien tilanteiden keskellä, kun hän kehotti kiittämään ja iloitsemaan. Meidän rukous on se, että isä auta meitä erityisesti silloin muistamaan se, että sä olet meidän kanssa tässä hetkessä ja sä kutsut meitä jakamaan meidän sydämen huolet ja murheet ja rukousaiheet. Jakamaan ne isä sun kanssa ja sä vakuutat sun läheisyyttä ja sun läsnäoloa. Ja isä auta meitä myös muistamaan se, että jotenkin tämä aika tässä on ohimenevää. Mutta on olemassa jotain, mikä on pysyvää ja iankaikkista. Ja on iankaikkinen toivo siitä, että vielä tulee aika, jolloin kaikki kärsimys ja kipu ja kyyneleet ovat taakse jäänyttä aikaa. Kiitos siitä, että tänäänkin tänä kesäpäivänä me saadaan kiinnittää katse kaikki vaatias Jumala näihin muuttumattomiin totuuksiin. Ja rukoillaan myös sitä, että sun rakkaus saisi meissä kasvaa ja vallata tilaa. Tehdä meissä työtä. Sitä pyydetään Jeesuksen nimessä. Aamen. Kiitos, kun olit mukana kesäkirjeitä podcastia kuulemassa. Messut verkostolla jatkuvat heinäkuun läpi Munkkiniemessä kello 18 ja sitten elokuun tiedot löydät verkosto.net-sivuilta tai seuraa meitä somesta. Aloittelemme elokuussa jälleen 4 yhteisöllä Pihlajamäessä, Espoonlahdessa, Roihuvuoressa ja täällä Munkkiniemessä sekä toki onlineissa kello 18 elokuusta alkaen. Kutsumme sinua mukaan myös jatkamaan matkaa taloudellisen tuen kautta. Kesällä messut ovat tauolla ja kuitenkin taloudellinen tarve verkoston työlle on aivan sama. Voit antaa lahjasi MobilePay numerolla 86928 tai jos hengellinen kotisi on verkostolla, niin rohkaisemme sinua mukaan kuukausilahjoittajaksi. Tiedot löydät verkosto.net kautta lahjoita. Toivotamme sinulle oikein siunattua kesän jatkoa ja siunataan toinen toisemme tuttuun tapaan me muotoisella Herran siunauksella. Herra, siunaa meitä ja varjele meitä. Herra, kirkasta kasvosi meille ja ole meille armollinen. Herra, käännä kasvosi meidän puoleemme ja anna meille sinun rauhasi. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.